Morjesta vaan ja tervetuloa Autohifi-kanavan testinurkan pariin. Tällä kertaa meillä olisi esittelyssä Stetsomin tuorehko Vulcan 5000 monovahvistin. Ja tästä laitteesta mielenkiintoisen tekee paitsi se, että tämä on Prassimerkin ensimmäinen puhtaasti Euroopan markkinoille suuntuva mallisarja. Ja tämä 5 kW laite, mikä mulla on tässä edessäni, on tällä hetkellä tarjoushinnaltaan 419 euroa. Eli siinä alkaa euro- ja wattisuhde olla kohtalaisen kohdallaan. Tämä vahvistimen lähetti mulle Stetsomin maahantuoja LR Import Oy, eli kiitoksia sinne. Saatiin tämmönen esittelyyn. Ja mä ehdin tänne ottaa paketista pois, eli tää tuli tällaisessa mustassa pahvipakkauksessa, aika pienessä, oli siellä vaan muovipussissa. Ja paketti on tavallaan melko yksinkertainen, eli täältä löytyy takapuolelta vähän jotain tämän laitteen speksejä sekä mittoja sun muuta, tehot kerrottu. Sitten edessä löytyy ihan vaan merkkiä sitten mallia. Totta kai on mainittu tää 5000 wattia useammassakin paikassa täällä. Ihan tämmönen perussiisti, tosi kompakti boksi, mutta se selittyy sillä, että siellä ei ollut sisällä kuin tällainen espanjankielinen, hyvin voisi sanoa yksinkertainen, on täällä nyt kaikki peruskytkenet ja laitteen tiedot kerrottu, mutta kuitenkin melko simppeli tämmönen ohjevihkone, ohkanen. Ja sitten yksi kappale Stetsomin tarroja, eli tällainen ihan komea teippityylinen tarra. Ja vahvistin itse asiassa on väriltään musta. Ja tää on just tätä uutta suunnittelua, eli Stetsomin pari suunnittelijaa kävi tuossa jossain kohtaa LR Importilla Hyvinkäällä vähän Lönkänmaken opissa, ja eli Marko Lönkreniltä kyselemässä neuvoa siitä, että millaisia laitteita Euroopan markkinoille pitäisi alkaa tehdä. Ja yksi juttu oli se, että niistä laitteista pyritään tekemään vähän aikaisempaa yksinkertaisemman näköisiä. Eli vaikka tämä on väriltään musta, niin tässä on kuitenkin pientä tämmöistä sävyeroa. Eli täältä näkyy tämmöistä mattakuvioista ihan siistiä grafiikkaa, kun tätä pikkasen kääntelee. Mä en tiedä, miten hyvin se nyt tuossa videon kuvassa. No nyt ehkä näkyy joo. Valo vähän tosta heijastaa. Eli ihan hienon näköinen laite itsessään. Ei ole mitenkään liian räikeä, koska mun mielestä tällainen laite just on ensisijaisesti niin kuin työkalu sellaiselle henkilölle, joka niin kuin haluaa vaan mahdollisimman paljon painaa tehoa sinne kaiuttimen puhekilalle ja jättää muut hienostelut pois, niin tänne ei tarvikaan olla silleen mitenkään kauhean koreileva näköinen, eikä niin kuin väritykseltä musta nyt aina semmoinen perus simppeli menee monennäköiseen asennukseen ja asennustapaan. Jos katsotaan tätä vahvistimen päätyjä, täältä toisesta päädystä löytyy tuplavirtaterminaalit, mihin menee 74 mm kaapeli. Ja nämä itse terminaalit malliltaan melko syvät, eli mä itse arvostan sitä, että se piuha menee tuonne kohtuullisen syvälle. Eli tämä kiristysruuvi ei paina vaan niitä säikeen päitä littiin, vaan se niinku johto menee tuonne niinku tarpeeksi syvälle ja sieltä tulee hyvä kontakti. Ja tämä itse terminaali on myöskin niinku, nämä muoviosat on sellaista, että nämä kestää kyllä niinku selkeästi aika kovaakin käsittelyä, että ne ei ole mitään sellaista kauhean herkästi rikki menevän oista tai sellaista, niin kuin, mitä nyt sanoisi, jos niin kuin liikaa tuosta kiristää, että se halkeisi kauhean herkästi, että nämä on vähän tällaista, niin kuin, se on tuommoinen pieni elastisuus mukana, mun mielestä se on niin kuin ihan hyvä asia. Ja remote-liitäntä löytyy tuosta virtablokkien välistä. Ja jos katsotaan tätä vahvistimen kuoren pintaa vielä vähän tarkemmin, niin täältähän löytyy ihan normaalisti power- ja prottivalot, ja sen lisäksi on vielä toi klippivalo, eli särötason ilmasin. Sitten voidaan vilkaista vähän tätä toista päätyä, eli sieltä löytyy ihan tuollaiset, voisi sanoa perustasoiset RCA-liittimet, että ei ole mitkään niin kuin runkoliittimet, että ne voisi ehkä olla pikkasen kestävämmät, kun tämä laite on muuten tehty selkeästi kestämään, niin tuossa kohtaa on mun mielestä hiukan niin kuin ehkä säästelty. Sitten muuten sieltä löytyy kaiutin kaapelille löytyy sen kokoiset terminaalit, että niihin menee ainakin tuommoinen joku 16 mm, ehkä vähän isompikin piuha, että voi ihan oikeasti käyttää niin kuin halutessaan tarpeeksi paksua kaiutin kaapelia, että jos on niin kuin oikein järeä laitteisto, niin ei tarvitse käyttää mitään niin kuin 4 mm, että sinne voi lyödä ihan niin kuin tuollaista ohkaista virtajohtoa kaiutin kaapelipuolellekin. Ja sittenhän sieltä löytyy level-säätö ihan normaalisti, sitten on high-pass-filteri, low-pass-filteri, sitten on bass boosti, mä untaan vähän tosta läppäriltä, mä näen siitä ton kuvan, ja sitten on bass boostin
tason säätö. Ja sitten yksi mun mielestä aika hyvä asia on toi flättikytkin. Eli sillä pystyy ohittamaan kaikki muut paitsi ton gainisäädön. Eli jos sä et tarvii mitään jakosuotimia, etkä varsinkaan mitään baseboosteja, niin sä voit kaikki ne ohittaa ton flättikytkimen kanssa. Mikä mun mielestä aika asiallinen ominaisuus tässä näin laitteessa. Ja tuot samasta päädystä, missä on kaikki säädöt, niin löytyy myös kaksi tuommoista pientä jäähdytysflektiä, jotka imee ilmaa tästä laitteen läpi. Eli täältä toisesta päästä sit taas vastaavasti löytyy samanlaiset ritilät, mutta siinä on ihan vaan niinku reijät. Eli noitten kanssa saadaan tehty semmoinen läpivirtaus tuohon noin, että voisin kuvitella, että on ihan kohtuullisen tehokas jäähdytyssysteemi. Tätä vahvistimen päädyistä löytyy tämmöiset erilliset muoviosat, mitkä on ruujen kanssa irrotettavissa, että nämä päätypalat. Ja katsoin, että onko tämän vahvari kiinnitys tosiaan niin, että se menee pelkästään näiden muoviosien kautta, mutta ei mene, että tuot menee kyllä ihan metallivälistä. Eli kiinnitysreijät löytyy niin kuin tästä kohtaa ja siellä on pelti tuossa välissä, eli sen kautta menee toi kiinnitys, eli saa varmasti ihan tukevasti kiinni, mikä on hyvä juttu tietystikin. Tällä pintapuolisesti nopeasti tutkittu, että vaikuttaa kyllä ihan asialliselta laitteelta. Voisi sanoa, että työlaatu on ihan ok-luokkaa, viimeistelyn taso on ihan ok-luokkaa. Ulkonäkö, no se on aina tietenkin mielipidekysymys, mutta itse pidän, kun on musta laite, niin musta näyttää aina hyvältä. Mutta en ole tätä tosiaan kytkenyt virtoihin vielä, että en ole päässyt kuuntelemaan tai testailemaan sen paremmin. Mutta mulla on yksi tuttu, joka on tätä vähän testaillut, että otetaanpas hänelle nyt videopuhelu tässä välissä ja katsotaan, jos saataisiin sieltä vähän jotain lisäinfoja tähän mukaan vielä. Morjes, morjes, mitäs Harto tietää? Kuuluu. No morjettu, tässä ei mitään hätää. Oot terveenä pysynyt. Joo, korona pysynyt valkolla ja kaikki. Joo, paljastetaan tässä kohtaa, että on kolmas Otto tästä samasta, että äsken unohtui laittaa tallennus päälle. Ja eka setti meni ihan hyvin, mutta vedettiin semmoinen melkein puolen tunnin puhelu, että siitä on vähän vaikea pätkiä tähän, mutta nyt otetaan vähän tiiviimpi uusinta. Nyt tiedetään jo puheenaiheet valmiiksi. Eikä mulla olisi tämmönen Stetsomin Vulcan 5-tonninen vahvistin täällä, ja tää on sulle ilmeisen tuttu, kun sä oot tästä Autosound-lehteen tehnyt jutun tossa just ainoin. Mut mä itse unboxaan tän tässä näin, ja totesin, että mähän en tästä sen tarkemmin tiedä mitään, mut onneksi on tuttua piirissä kaveri, mikä tietää, niin kerropas vähän, että mikä tämmönen peli on. No se on Stetsomin uusinta mallistoa, ja Stetsomin pojat, eli Chieko Kaltsai tuolta markkinointipäällikkö ja pääsuunnittelija kävi Suomen keikan viime Emman Euroopan finaaleiden jälkeen ja keskusteltiin sitten porukalla siinä, että mitä eurooppalainen kuluttaja vahvistimelta vaatii. Kyllä. Vulcan on ensimmäinen niin kuin sen mukaan tehty laite, eli sinne tuli tuplaterminaalit ja valmius vähän paksummille kaapeleille ja sanotaan, että siinä oli tarkoitus jättää vähän enemmänkin vielä ylimääräisiä ominaisuuksia ja suotimia ja korjaimia pois, mutta ne nyt siellä on vielä mukana, eikä niistä haittaakaan ole. Että. Niin, onneksi on toi flättikytkin, että sillä saadaan sitten vedettyä. Joo, se on erinomaisen hyvä lisäys siihen, että niitä ei ole pakko pitää päällä. Että kyllä. Oikeasti se on, ajaa senkin tavoitteen ihan hienosti, että saa suoraan pois päältä. Kyllä. Aika moni kuitenkin käyttää tuon teholuokan vahvistimia prossuun kanssa, niin niistä ylimääräisistä suotimista on mitään muuta kuin lisää viivettä sinne linjaan ja pieniä ongelmia, että jos ei niitä saa pyöriteltyä just oikeaan suuntaan. Että. Niinpä, tämä tosiaan 5 kilo vatin vahvistin ja tätä myydään nyt tällä hetkellä kampanjan hintaan 419 €, niin olisiko sinulla mitään hajua, että onko tämä niin eurovatti suhteeltaan tällä hetkellä Suomen markkinoiden niin halvin monovahvistin? Ei ihan ole. Ei ole. Isoveli noin Vulcani 8000 on niin, vielä aivan. Älä unohda sitä, että muuten kyllä 5 kilon luokassa varmaan on edullisin. Että. Aivan. Että eihän tuosta enää tule lähellekään 100 edes kilowatin hinnaksi ja sitä täytyy kyllä pitää todella edullisena. Niin ja tästähän niin kuin oikeastikin vissiin teho lähtee, että sulle vähän tietoa noista mittaustuloksista, että Ruotsin puolella oli tehty. Joo, Ruotsin maahantuja Björn Ajalossani penkkas koneen ja 5 kiloa siitä tuli, että Björnillä pikkasen jännitteet siinä mittauksessa, niin
putosi turhan alas, mutta tota, aika lailla linjassa alun perin ilmoitettujen tehoilmoitusten kanssa. Että, kyllä, että siellä on ampli käytössä, että se on ihan, ihan tota, pätevänä pidetty laite. Että. Niin, niin, aivan, aivan. Sä vähän tutkit tätä Vulcan 5 tonnin sisältäkin, että millaista tuota komponenttia sieltä löytyy ja millainen työjälki? No, ihan tiististi tehty laite ja tota, ensimmäisenä sieltä tietysti silmiin osuu noin valtavan isot rengassydän muuntajat, että ne on todella tota, noin järeän näköistä työtä, että tietysti niillä tulee 2,5 kilowattia per lurjus niin tehoakin, niin täytyyhän niiden olla järeitä, mutta kyllä ne näyttää silleen, että ne olisi niinku tehtäviä se tasolla. Että. Kyllä, kyllä. Muuten työjälkeen oli siistiä läpensä, että tota, sen verran päätteestä voi sanoa, että tekniikka on niin sanottu täyssilta vahvistin, eli sitähän ei voi linkata toisen samanlaisen kanssa isompien tehojen toivossa. Että. Ja tota, tuostahan on saatavissa sekä yhden ohmin että kahden ohmin versio, että siinä mielessä ehkä ei niin välttämättä tehon takia on välttämättä linkatakkaa. Niin, niin, kyllä, kyllä. Joo, no millaiselle, tota, millaiselle käyttäjälle ja millaiseen käyttöön varsinaisesti, niin sä suosittelisit tätä Vulcania? No, kuuntelee vaan, joka tarvii 5 kiloa tehoa. Että jos tuntuu, että se jää vähän vajaaksi, niin ostaa sitten sen vielä isomman 8 kilon version tai useamman niitä. Että niin, niin. Molemmissa on kyllä hinta ja laatu on minun mielestä aika hienosti linjassa. Että sanotaan, että parille tämän päivän järeille passollahan tuollainen 5 kiloa pitäisi olla oikein sopiva tai sitten tosi järeille mörssärille. Että tehohan tuntuu nykyään olevan aika paljon käytössä niin monilla. Mm, kyllä, ja tämähän on niin kuin, mun mielipiteen mukaan niin tämä on niin kuin ihan puhdas työkalu, että milloin vaan tarkoitus työntää mahdollisimman paljon tehoa puhekelalle, eikä sen enempää hienostella asioilla. Ei tuo mikään SQ-päätä suoranaisesti ole, mutta hauska pito on varmasti niin. Erittäin laite. Että kyllä tuossa yleensä on ihan kohtuullisen hyvä äänenlaatu ollut niin tehoihin nähden. Että. Aivan, aivan. Ja se mitä Villen auton kanssa touhutessa tuli selville, niin Vulcanin 8-kiloinen ei ainakaan ollut kaikki herkin kaveri häiriöillä. Että, niin, niin. Että siinä on ihan ok tota, ottopuoli. Että. Kyllä, kyllä. Joo, heikä siinä. Niin, kerro vaan. Niin, että kyllä sitä 8-kiloisesta ainakin meidän mittailujen mukaan niin tuli se 9 kilowattia tehoa niin yhdestä päätteestä. Että tosi okay. Kilovolttia ampeeria, mutta aika pieni näytti olevan meilläkin niin toi vaihekulma kuormassa. Että aika lähellä watteja toutua. Niin, niin, kyllä, kyllä. Selvä homma, mutta kiitoksia kuule tästä. Tämä oli oikein mukava saada hiukan lisätietoa semmoiselta kaverilta, mikä on ihan oikeasti näitä kerinnyt jo testailemaan, niin saatiin vähän jotain painavampakin sisältöä tähän unboxausvideolle. Joo, parempihan se on vähän käytännössäkin katsella noita vehkeitä eikä vaan ulkonäköä. Että. Joo, kyllä se joskus kertoo enemmän kuin ihan kuunteleekin niitä ja testailee ihan oikeasti. Kuuntelu varsinkin, kun on ajan asiallista, niin jos puhutaan jostain elementeistä, niin ei niitä hypistelemällä ei kauhean paljon osaa selville. Että. No, jos toiset saa, toiset ei. Mutta me jatketaan tästä. Kiitos sulle ja hyvät illanjatkot sinne. Samoin, moi moi. No niin, morjes. Eli se olisi sellainen vahvistin. Ihan asiallisen näköinen ja jos joku tarvii tällaista tehokasta, melko kompaktin kokoista monopäätettä, niin tässä on yksi vaihtoehto. Itse en tätä ole testannut, että Harto tuossa kertoo vähän omia kokemuksiaan, että jos ne vakuutti, niin sitten tota, ei muuta kuin ostoksille. Ja ainakin on nyt tällä hetkellä sopivaan hintaan saatavana, koska laitteen suositushinta on 799 euroa ja tosiaan 419 euroa on nyt kampanjan hintaan. Että siinä ei kauheasti enää watti maksa. Ja näitähän saa sitten tota, tilaamalla LR-importilta suoraan tällä tarjoushinnalla. Eli ottamalla sinne Marko Lönngrenin yhteyttä, niin sillä tavalla pystyy sitten tämmöisen laitteen halutessaan itselleen tilaamaan. Mutta tästä ei tällä kertaa tämän enempää ja palataan sitten seuraavalla videolla taas jonkun toisen laitteen kohdalla asiaan. Pistäpä kanava tilaukseen ja ota meidän Instagram myös seurantaa, niin siellä on aina kans välillä vähän jotain uusia juttuja. Mutta palaillaan asiaan. Morjesta!